No niin, morjesta. Morjesta. Sä oot Seba, eiks vaan? Kyllä. Kerro lisää, me ei olla tälleen ainakaan pilopää keskusteltu. Ehkä jossain traktoriosatissa moikan. Moikata. Niin, hyvä. Ohi mennä. Mä oon kentän hoitaja ollut. Mä oon nyt 6. kausi lähtee käyntiin. Okei. Ja sitten mä oon nyt hypännyt tähän somemaailmaan mukaan. Eli mä hoitelen tätä somea kanssa. Okei, tämmönen vähän niin kuin influencer. Joo, no, Ettei tää, joo. No kerro vähän lisää siitä, että millainen juttu. no se tuli vähän yhtäkkiä yllättäen. Henkka kysyi vaan, että mitä olisi, että haluaisitko sä hoitaa tätä somea. Niin mä vähän olin siellä pöyristynyt, että no joo, periaatteessa voin. Että mä oon seurannut golfkenttien someja ja sisällöntuottajia. Että kyllä mulla on semmoinen jokin hunch on siitä, että Mikä toimii? mikä toinen on, niin sit mä oon mennyt sillä niinku fiilistuntumalla. No se on varmaan oikea ratkaisu. Mikä on niin kuin, toiminut tai mikä sun mielestä on ollut hauskinta siitä somen tekemistä? Kyllä se kuvaaminen ja sit aina kun tulee jotain, että menee vähän vasempaan käteen joku kohtaus, missä on aina Niin, kyllä. tai hyviä loopereita siellä. Joo, just näin. Hei, miten sitten toi kenttähoitopuoli, sä oot sitä tehnyt ja aiot tehdä myöskin tulevalla kaudella? Joo, kyllä. Joo, mä jatkan sillä. Että se on vähän niin kuin mun ensisijainen ja sit some on vähän sitten siinä sivulla. Mä kävin kentänhoitajakoulutuksen pari vuotta sitten. Okei. Mä valmistuin nyt. Niin, milloin se nyt oli? No melkein. Jossain tässä. Jossain. Niin, kyllä. No niin. Millainen niin kuin, pätkä se on sitten? Se on talven yli oleva koulutus ja sitten siihen kuuluu, niin kuin, että tullaan sitten tänne töihin ja opitaan. Ja siinä ei hirveästi niin kuin, uutta oppinut, mutta oppi sen, että miksi asioita tehdään ja mitä kannattaa tehdä missä kohtaa, niin kyllä se on auttanut. No niin, tosi hyvä kuulla. Ja hei, hienoa, hyvää kauden alkuun myös sulle ja me odotetaan sitten huikeita somevideoita myöskin tuolta kentän puolelta. Jes, kiitoksia. Seba, hej, sluta scrolla förresten. Det där med social media, så vi har diverse kanaler och liksom, vi är på Facebook, Instagram och TikTok. och TikTok också. Så också vi får lite Niitä dansshows och sådär. Okej. ja, niitä mer just sånt där dansa, no inte kanske riktigt dans, men lite sånt, vad heter det, sån meno. Och sen vad heter det på Insta? Experimentat, ja. Och sen Right. Insta och Facebook är mer så här bilder på plan och lite så här lugnare kanske. Okej. Men det lönar sig att följa alla kanaler då. Ja, att du kommer lite olika till olika, vad heter det, kanaler, så får du följa nu alla. Och du har så att säga postat nu en gång per vecka ungefär. Ja, en gång i veckan, torsdag, fredag. Nu har jag försökt hålla fast vid att det är bra det att då får jag filmat liksom det som på riktigt händer just då. Så där på veckan editerat och sen i slutet av veckan kommer liksom ut. Och du kommer att få lite hjälp till det också. En riktig pärla så att säga. Ja, Helmi kommer att hjälpa med det. Hon har faktiskt börjat med den och varit med här i några av våra förra videon. Så har hon varit med och så börjar hon som caddymaster sen när planen öppnar. Okej. Så bra. Vi får liksom från klubbens sida och från planens sida båda näkökulmat. No, fine man, vad kan man konstatera? Det låter väldigt fint. Så. Yes.